Emolevyä voi luonnehtia tietokoneen sydämeksi. Kaikki osat on kiinni emolevyssä, joko välillisesti tai suoraan, ja nämä osat kommunikoi keskenään tämän emolevyn välityksellä. Emolevy on siis tärkeä osa tietokonetta, ja tällä videolla mennään tarkemmin siihen, että miten ja millä perusteella emolevy valitaan. Aloitetaan sitten suoraan heti ensimmäisestä kohdasta, ja ensimmäinen asia, kun emolevyä valitaan, niin pitää miettiä, että mille prosessorille se emolevy tulee. Prosessori siis tulee kiinni emolevyyn suoraan, ja sillä on oma paikka emolevyllä. Ja eri prosessoreiden välillä se paikka on vähän erilainen, ja siten myöskin emolevyssä se oleva paikka pitää olla semmoinen yhteensopiva sen prosessorin kanssa. Saman tuotesarjan sisällä tämä prosessorin paikka, jossa käytetään nimitystä kanta, on samanlainen, mutta eri prosessori, esimerkiksi sukupolvien tai mallien välillä se voi vaihdella. Esimerkiksi Intelin i5-9600K ja 9700K on samalla kannalla olevia. Eli jos sulla on emolevy, jossa on kiinni 9600K, niin sä voit myös vaihtaa sen prosessorin 9700K ilman mitään muiden osien vaihtamista. Kuitenkin, sit jos otetaan joku vaikka 7000-sarjan Intelin prosessori, vaikka 7700K, ja haluat vaihtaa sen tehokkaampaan vaikka 9700K, niin silloin pitää vaihtaa myöskin emolevy. Ja tietenkin merkkien välilläkin myöskin tämä kanta on erilainen, eli AMD ja Intel on ne isoimmat prosessorivalmistajat, ja heillä molemmilla on tietenkin omat kannat. Intelin kanan nimi, mitä he käyttää nykyisissä prosessoreissa, on LGA1151, ja AMDlla on AM4. Kannattaa kuitenkin pitää mielessä, että nämä kannat vaihtelevat aina vähän väliä. Esimerkiksi Intelillä on aika yleistäkin ollut se, että ne vaihtaa kantaa muutaman vuoden välein. Toki nyt on viime aikoina pysynyt tämä sama LGA1151 kanta käytössä emolevyissä, mutta siinä on semmoinen pieni juttu, niin kuin äsken mainin, miksi 7000-sarja ja 9000-sarja ei käy keskenään yhteensä. Eli tämä tarkoittaa siis sitä, että vaikka kanta on sama, niin ne prosessorit ei välttämättä pysty kommunikoimaan sen emolevyn kanssa oikein, vaikka se fyysisesti se prosessori mahtuisikin siihen kantaan. Mistä sitten tietää, mitkä emolevut on yhteensopivia minkäkin prosessorin kanssa? Sen tietää chipsetistä, joka on siis tämmönen emolevyn ja prosessorin välinen siru, joka ohjaa niinku niiden prosessorin ja emolevyn välistä liikennettä ja tekee myös paljon muutakin. Intelin puolella chipsettejä on esimerkiksi Z370 ja B250. Kirjain tässä nimessä kertoo niinku ominaisuuksien tason. Eli otetaan esimerkiksi Z370 ja B250, mitkä minä jo äsken mainin. Z on parempi kuin B, eli näin millään tavalla mene aakkosjärjestyksessä. Z on niin kuin tämmöisen Intelin tavallisille kuluttajille olevista emolevyistä niin kuin se paras mahdollinen chipsetti, mitä voi olla, ja B on semmoinen keskitason vehje. Sitten pieniä esimerkkejä siitä, minkälaisia eroja näiden eri kirjain chipsettien välillä on. Eli esimerkiksi tämä Z370, niin sillä emolevyllä tai semmoisella emolevyllä, jossa on tämä chipsetti, niin pystyy ylikellottamaan Intelin prosessoreita. Kun taas B250 ei voi. Samalta se myöskin kertoo, kuinka monta keskusmuistipaikkaa siinä emolevyssä itsessään on. Eli yleensä niitä on joko 2, 4 tai jopa 8 parhaimmissa emolevyissä. Ensimmäinen tämän nimen numero taas kertoo sitten sen sukupolven, eli mones sukupolvi on kyseessä. Ja koska nämä on niin monimutkaisia nämä kaikki erilaiset niin kuin chipsetit ja mitkä käyvät keskenään yhteensä ja näin, niin me on laittanut tähän ruudulle näkyviin taulukon, mistä näkee paljon kätevämmin, mitkä sopii yhteen ja mitkä ei. Eli otetaan vielä yksi tämmönen esimerkki siitä, että miten emolevyn nimestä voi päätellä sen, että mitkä prosessorit on yhteensopivia sen emolevyn kanssa. Eli otetaan vaikka esimerkiksi emolevy, joka miulla on tällä hetkellä koneessa, eli MSI X470 Gaming Plus. Eli merkki on MSI, X470 on chipsetti, joka on ARM4-kannan paras ominaisuuksiltaan, ja Gaming Plus on tämmönen tarkempi valmistajan tuotemerkki. Tämä X470 eli se chipsetti on ehdottomasti tämän nimen tärkein tieto, sillä se kertoo paljon tämän emolevyn ominaisuuksista. Esimerkiksi, jotta tämä emolevy voi olla X470 chipsetillä, pitää sen tukea muun muassa ylikellotusta, siinä pitää olla tietty määrä USB-paikkoja ja tukea kahta näytönohjainta. Edullisimmasta ARM4-kannan chipsetistä A320 taas sitten puolestaan ei löydy esimerkiksi näitä aiemmin mainittuja ylikellotustukia tai kahden näytönohjaimen tukea, ja erityisesti USB 3.1 paikkojen määrä on emolevyssä alhaisempi. Sitten näiden aiemmin mainittujen prosessorikantojen ja chipsettien lisäksi molemmilla valmistajilla on omat teho-emolevykannat. Intelin uusin tämmönen on LGA2066 ja AMDn TR4. Näillä molemmilla on omat chipsetit myöskin, joten ne ei ole yhteensopivia just näiden aiemmin mainittujen eri chipsettien tai prosessoreiden kanssa.
Tavalliselle käyttäjälle me kuitenkin suosittelen ottamaan näitä aiemmin mainittuja emolevyjä tai chipsettejä ja prosessoreita, koska nämä tehokäyttäjille tarkoitetut emolevyt on paljon kalliimpia ja myöskin prosessorit niille on paljon kalliimpia. Alright, eli nyt ollaan selvitetty se, että okei, mä haluan ottaa tämän prosessorin ja sitten minkälainen emolevy tai millä chipsetillä oleva emolevy käy siihen prosessoriin. Seuraavaksi pitää vastata seuraaviin kysymyksiin, eli A. Haluatko ylikellottaa prosessoria? B. Kuinka paljon olet valmis laittamaan rahaa siihen emolevyyn? C. Minkä kokoinen emolevy? Ja D. Mitä liitäntöjä tarvit? Prosessorin ylikellottaminen saattaa kiinnostaa joko nyt tai tulevaisuudessa siinä vaiheessa, kun prosessorin suorituskyky muuten loppuisi, joten kannattaa pitää se mielessä, kun emolevyä valitsee. Niin kuin jo aiemmin sanoin, Intelin puolella siis Z-kirjaimella varustetut chipsetit ja emolevyt tukee ylikellottamista, mutta AMDn puolella kaikki muut paitsi A320 chipsetti tukee ylikellottamista. Kuitenkin, vaikka se emolevy pystyisi niin kuin ylikellottamaan sitä prosessoria, niin välttämättä se ei ole kuitenkaan kaikista järkevin vaihtoehto. Eli varsinkin halvemman pään emolevyt ei ole kovin hyviä ylikellotettavia, joten siinä vaiheessa saattaa tulla seinä vastaan, jos yrittää ylikellota ainakaan kovin paljon. Ja pitäisin myöskin mielessä sen, että erityisesti AMDlla on heidän oma tämmöinen automaattiylikellotusohjelma tai systeemi, eli heillä niin kuin välttämättä ei tarvitse edes ylikellottaa prosessoria, vaan se prosessori hoitaa sen ihan itse. Ja tämä toimii sen verran hyvin, että parhaimmillaan manuaalinen ylikellotus on huonompi kuin tämä näin niin kuin automaattiylikellotus, jos vaan jäähdytys on tarpeeksi hyvä. Hinta on aika lailla aina se yksi kysymys tai semmoinen niin kuin juttu, mitä kannattaa miettiä, kun jotain tuotetta ostetaan. Ei nyt satu olemaan semmoinen hyper, super, mega, rikas, jolla on miljardien ominaisuus, joku vaikka Bill Gates. Mutta tavalliselle käyttäjälle hinta on aika tärkeä juttu. Esimerkiksi alle satasella saapii ihan kohtuullisia hyviä emolevyjä, mutta just jos aikoo ylikellottaa tai tarvii jotain parempaa äänikorttia tai perinteisesti parempaa ääntä, tai esimerkiksi enemmän keskusmuistipaikkoja, niin silloin joutuu pistämään vähän lisää rahaa. Esimerkiksi siis Intelin puolelta ylikellottaminen on yksi vahva semmoinen, koska Z-sarjan emolevyjen hinta alkaa noin 120 eurosta ylöspäin, kun taas AMDlla nämä alkaa jo halvemmasta päästä. Myös esimerkiksi liitäntöjä on paljon vähemmän yleensä pääsääntöisesti näissä halvemmissa emolevyissä. Nämä kaikki liitännät sun muut saapi selville emolevyn joko valmistajan sivulta tai sieltä myyntisivulta, mistä sä oot ostamassa sitä emolevyä, joten kannattaa tsekata sieltä ja katsoa, riittääkö ne sinun käyttöön. Sitten mennään C-kohtaan eli kokoon. Emolevyjä on olemassa 4 eri koossa, mutta käytännössä vaan 2 näistä on semmosia, mitkä on yleisessä käytössä. Micro ATX on kooltaan 24x24 senttiä ja ATX on 30x24 senttiä. ATX on näistä kahdesta semmonen yleisempi, mutta myöskin Micro ATX tapaa erityisesti tässä halvemman pään emolevyissä. Eli tässä vaiheessa kannattaa varmistaa, että se kotelo, mihin sä aiot pistää tämän emolevyn, tukee sitä emolevyä, minkä sä oot ostaa. Eri emolevyjen välillä on myöskin eroja esimerkiksi äänikortin kohdalla. Näissä äänikorteissa on eroja, ja vaikka nykyisin halvemmankin pään emolevyissä on kohtuulliset äänikortit, niin tietenkin kalliimmissa on silti vieläkin paremmat. Lisäksi näissä kalliimman luokan emolevyissä on usein niin kuin niissä äänikorteissa laitettuna myöskin vahvistin, eli jos sulla on semmoiset kuulokkeet, jotka vaatii erillisen vahvistimen, jotta ne toimii, esimerkiksi niillä on joku 300 ohmia, mitä ne vaatii, niin silloin kannattaa tämmönen hommata, missä on parempi äänikortti, jotta sä saat sen kaiken äänen ja kaiken kuulumaan täydellisesti. Eli lopputulema kuitenkin on se, että jos sä et ole hifisti, niin tämmöisellä halvemman emolevynkin äänikortilla pärjää aivan mainiosti. Sitten vielä muutama asia, mitkä vaihtelee emolevyjen välillä, on esimerkiksi vaikka langaton yhteys. Eli suurimmassa osassa emolevyjä ei ole erillistä tämmöistä langatonta piiriä, eli sä et voi yhdistää sitä esimerkiksi wifi-verkkoon, mutta sen saapi erikseen tietenkin ostettua, tai sitten myöskin tietyissä emolevyissä on semmonen. Mutta valitettavasti nämäkin emolevyt on yleensä semmosia, jotka on siellä kalliimmassa päässä, ja saattaa tulla halvemmaksi ottaa vaan emolevy ja erillinen semmonen emolevyyn laitettava wifi-kortti, mitä saapi esimerkiksi jostain kaupasta ostettu, ne maksaa vaan muutaman kympi yleensä. Sitten vielä tähän loppuun minun suositukset. Mie en ole mikään ekspertti emolevyjen kohdalla, ja nämä seuraavat emolevyt on hyviä perusemolevyjä, ja ne on enemmänkin semmosia niin kuin varmoja valintoja, eli jos sä et halua perehtyä tätä videota tarkemmin näihin emolevyihin, niin nämä valinnat on hyviä, mutta ei välttämättä kaikista parhaita. AMDn puolella minä suosittelen ehdottomasti hankkimaan B450 tai X470 chipsetillä olevan emolevyjä. Tämä video on tehty maaliskuussa 2019, eli jos katsot tätä videota myöhemmin, niin tämä tilanne voi olla jo muuttunut. B450 chipsetillä erityisesti ASRockin B450M Pro 4 on suosittu valinta, ja X470 chipsetillä MSIn X470 Gaming Plus on varma valinta.
Intelin puolella Intelin 9000-sarjan prosessorille minä suosittelen lähinnä Z370 ja Z390 chipsetin emolevyjä, koska ne on ainoat, jotka tukee ylikellottamista. Gigabytein Z390 UD:ta sanotaan chipsetin parhaaksi edulliseksi emolevyksi, joten mä suosittelen sitä. Mut joo, tossa tää video selventi vähän sen ja helpotti emolevyn valintais jollain tavalla, ja laittakaa ihmeessä tuonne alas kommentteihin, jos te valitsitte tämän videon perusteella jonkun emolevyn, tai ainakin että se auttoi, koska mä haluan tietää, onko tästä videosta tai tämmöistä videosta paljon hyötyä, koska tätä videota on kysytty todella paljon. Joten tykkää, kommentoi ja harkitsepa tilaamista, jos kanavan sisältö miellyttää silmää, ja nähdään seuraavassa videossa. Morjens!